Niin, se olisi iltapäivää mennyt tässä. Ja tossa just kattelin säätiedotusta, että ootan innolla, että tulisi noita sateita. Että jos nyt täällä sataisi. Tulisi raikkaan ilma, ei olisi niin saatanan kuuma. On kyllä niin kuuma, ettei mitään rajaa. Kyllä, noita sateita odotan innolla, että tulisi sateet, tulisi vähän raikkaampi. Tuossa lauantaina tuli jo vettä, mutta siltikin oli niin saatanan kuuma. Ollut tässä muutaman päivän jo ja sit kun on kuuma, niin ei oikein jaksa tehdä ruokaa eikä mitään syötävääkäs sitten, kun on niin kuuma. Meinasin, että mä kebappia käyn hakemassa, mutta en onneksi hakenut mitään. Mitään muuta kuin tässä olisi tämän päivän safkat sitten. Ja sitten lämmitettyä omenaa ja kyytipodaksi kylmää vettä. Ottakaas nyt, kun ei sitä noin. Eli vaikka täällä on oluttakin, mutta ei oteta olutta. Vaan tässä on nyt tämän päivän safkat sitten. Ja taas tosta heti kylmää vettä jo. Kyllä se kylmä vesi on vaan niin hyvää. Ja sit jos haluu sitä, kyllä se on vaan. Ja ei kun sitten tästä vaan sitten. On. On taas hyvää. On. Suosittelen kaikille, että omenaa kun laittaa lämmittää mikrossa, niin tulee hyvää. On sanonut, että 5/5. Joo. Meillä pärjää tämän päivän tässä näihin herkullisiin tunnelmiin. Täältä tähän.